Game begin. Oletteko te koskaan käynyt kaupassa ja saanut S-bonusta tai plussapisteitä siitä, mitä te ostatte? Koska jos te olette, niin onneksi olkoon. Te olette kokenut pelillistämisen yksin alkeellisimmista muodoista. Ja tänään me ollaan vähän puhumassa siitä, että miten pelaajat ja pelillistämisen ja matkailu pystyisi tuoda yhteen ja saada ehkä semmoista pientä päällekkäisyyttä. Mitä kaikkea se pitää sisällään, mitä se tarkoittaa ja mitä mahdollisuuksia siinä tulee. Mun nimi on Helli ja mä oon pelisuunnitteluopettaja tuolla Metropolialla. Mä oon paremman termin puutteessa operatiivinen manageri Metaplaylla tuolla pelialan puolella. Sen lisäksi mä oon IGDA Finland eli International Game Developer Associationin puheenjohtaja ja Game Makers of Finlandin varapuheenjohtaja. Tämän lisäksi on noin 5-vuotiaasta lähtien pelannut videopelejä, lautapelejä, figupelejä, korttipelejä, roolipelejä ja tehnyt kaikenlaisia omia peliprojekteja noin 10-vuotiaasta lähtien. Et on tässä hetki tullut puuhailtua pelien parissa. Mä oon täällä tänään puhumassa pelillistämisestä ja nimenomaan matkailualan pelillistämisestä tai sen mahdollisuuksista ja pelaajista kohderyhmänä matkailualalle. Ja vähän ihmetellään, että mitä se tarkoittaa, mitä se pitää sisällään ja millaisia mahdollisuuksia siinä tulee mukana. Ja ehkä ensimmäisiä asioita, mitä tässä voi miettiä, on, että miten niin kuin, pelaajat kannattaa huomioida matkailun kohderyhmänä tai minkä takia ja pelillistäminen. Ja tässä mun mielestä se on aika iso kysymys tietyllä tavalla. Pelit tekee vähän puolimahingossa sitä, että ihmiset kiinnostuu jostain paikasta tai oppii jostain paikasta. Samalla lailla kun ne oppii hahmoista ja kiinnostuu hahmoista. Keskivertopelaaja on 31,3-vuotias, jos muistan tarkalleen. Henkilö, sukupuolijakauma on melkein täysin tasan. Useammin kuin ei korkeakoulutettu ja useammin kuin ei keskiluokkainen henkilö. Niin, jos sitä miettii, niin se ei ole ehkä enää vastaasta vanhaa hikistä nörttiä siellä nurkassa. Joka olen itsekin joskus ollut, pakko myöntää. Että ehkä siinä on ollut syynsä, että miksi on joskus ollut tämmöinen stereotypia. Ihmiset pelaa tosi monesta eri syystä. Jotkut pelaa sen takia, että ne haluaa pelaa kavereiden kanssa ja se on kivaa. Ja se on kivaa. Jotkut haluaa olla kilpailullisia ja ne tekee sitä. Pelaa nettipelejä. Mut monet pelaa tietyllä tavalla seikkailun halusta ja uusien kokemuksien perässä. Se on ehkä semmoinen aika luontainen saumakohta matkailualalle, kun haluaa sitten päästä kokemaan uutta ja vähän pientä seikkailua. Se menee käsi kädessä matkailun kanssa, ja jos siellä laitetaan vielä päälle semmoinen, että sitä pelillistetään, niin nämä on aika usein semmoisia ihmisiä tai kohderyhmänä, jotka tykkää kokeilla uusia asioita ja päästä vähän testailemaan. Jotkut jopa nauttii erityisesti siinä, että on siinä aallon harjalla ja pääsee pureutumaan semmoiseen. Mutta sitten sen lisäksi, jos mietitään näin tämmöistä vähän tylsempää asiaa, eli rahaa, niin jos ajatellaan, että ne on kuitenkin keskiluokkaista väkeä, eli sieltä löytyy sitä valuuttaa, sieltä löytyy sitä mahdollisuutta matkustaa, sieltä löytyy sitä kiinnostusta matkustaa. Se on myös jatkuvasti kasvava kohderyhmä. 80-luvun jälkeen pelaajien määrä ei ole kertaakaan lähtenyt laskuun, vaan se on ollut jatkuvassa nousussa, ja se ei hyvin vaikea kuvitella, että nähdä, että miksi se lähtisi laskuun. Maailmassa mun mielestä viimeisin luku, minkä mä oon nähnyt, on 3,5 miljardia pelaajaa, joka on ihan kiitettävä kohderyhmä, jos sitä lähtee näin miettimään. Oma käsitys on, ja kokemus on se, että pelaajat ei ole ollut semmoinen hirveän aktiivisesti kosiskeltu kohderyhmä matkailualan kannalta. Ja sitten semmoinen, mikä on mun mielestä haaste, mutta samalla mahdollisuus on se, että miten tavoittaa näitä ihmisiä.
Jos mietitään, että pelejä julkaistaan aivan järjetön määrä, suunnilleen 25 peliä per päivä, joka päivä, 365 päivää vuodessa. About 10 000 peliä vuodessa tulee. Se on aivan järjetön määrä, kukaan ei pysty pysyä perään siinä. Ja totta kai kaikki haluaa tulla nähdyiksi, niin ne mainostaa ja sitä tungetaan. Ja kaikki tiedetään, että mainoksia tulee nyt muutenkin tosi paljon koko ajan naamalle. Niin se on vaikea ehkä tavoittaa ja löytää. Niin kuin, markkinoinnin ikuinen ongelma, miten löytää tämä kohderyhmä, miten lähestyy niitä. Mutta samalla mä näen siinä mahdollisuuden, koska sit varsinkin esim. Mobiilipeleissä on paljon mainoksia. Ja yleensä saattaa olla toisen pelin mainoksia, tai sitten ne on vain jotain aivan huuhaa kohdennettuja mainoksia. Ja mutta jos sinne heittää semmoisia, mä luulen, että näissä on, jos sen saa kohdennettua hyvin, siellä on jo se pelaaja, ja sitten saa näytettyä niille, että hei, tämä on tämmöinen peli, ja tämä on tämmöinen kokemus, ja tämä on paikka, minne voi mennä. Ja Suomen kohdalla tietenkin se on vähän haastavampaa, kun Suomi ei muutenkaan maailman tunnetuimaa. Että pitäisi, jos Suomen, vaikka Suomi saisi jotenkin nostettua vielä lisää imagoa, niin se jotenkin auttaa sitä, mutta jos sinne pystyy sitten heittämään sen niin kuin täkyn ikään kuin, että ne voi kiinnostua siitä. Ja se voi olla, ja sitten varsinkin jos tehdään, mietitään sitä pelillistä, että tehdään jotain peliä, että mikä sijoittuu. Pelien ja pelillistämisen ero on tosi hyvä kysymys, joka on älyttömän laaja vastaus. Mutta meillä ei nyt ole koko iltapäivää tai koko päivää tässä näin. Koitetaan mennä suoraan asiaan. Pelillistäminen itsessään on tosi laaja. Se voi tarkoittaa parhaimmillaan semmoista pientä paperilappusta, jonka jossain paikassa saa. Mennään katsomaan jotain raunioita ja sitten siellä pitää löytää jotain asioita ja merkata ja sieltä saa vaikka jonkun leimo. Ja sitten jos saa tietyn määrän leimoja, niin sitten kun sen palauttaa, niin saa jonkun rauniotikkari, mitä tahansa. Mutta se voi myös tarkoittaa sitä, että luodaan kokonaan uusi videopeli siitä aiheesta ja sitten sillä luodaan sitä mielenkiintoa siihen matkailukohteeseen, tähän hypoteettiseen raunioon. Ja sitten se, että jos mietitään taas pelejä ja tätä pelillistämistä, pelit on aina hyvin selkeä, eheä, toimiva kokonaisuus. Siinä mielessä pelillistetyt kokemukset, kylläpä se on vaikea sana. Ne ei välttämättä ole semmoisia samalla tavalla kokonaisuuksia, eheitä kuin semmoinen valmis peli. Niiden pointtina ei ole olla se koko kokemus, vaan niiden pointtina on tukea sitä kokemusta ja ehostaa sitä, olla osa sitä. Ihmiset ei välttämättä vieläkään tiedosta, mutta pelit on maailman suurin viihdeala. Ne on ohittanut elokuvat ja musiikin kauan sitten. Jos muistan oikein, niin ne on tällä hetkellä isompi kuin elokuvat ja musiikki yhteensä. Aivan suunnaton ala. Ja totta kai, kun se on näin iso, niin siellä on paljon tekijöitä ja kokeilijoita ja löytyy harrastelijoista semmoisiin äärettömän kokeneisiin 40 vuotta tätä alaa niin kuin pyörittäneenä ihmisinä ja sieltä löytyy aivan käsittämättömän upeita kokemuksia. Ja puhutaan musiikista ja grafiikasta ja näyttelystä ja ääninäyttelystä ja vaikka mistä, animoinnista, niin se taso on kasvanut jatkuvasti. Ja se ei tietenkään tarkoita, että kaikkien pelillistettyjen kokemusten tarvii olla semmoista niin sanottua triplaa Hollywood-tason tuotantoa audiovisuaalisesti, mutta että se odotukset on suht korkealla. Et sinne on, jos sinne heittää semmoisia MS Paint 2D-kuvia, jotka, niin se ei välttämättä ehkä iske ihan niin kovaa. Ja siihen päälle sitten tietenkin, että jos pelillistetään, niin sen pelipuolen pitää olla, sen kanssakäymisen pitää olla merkityksellistä, että siitä saadaan jotain irti, koska kukaan ei jaksa pelaa semmoista peliä, missä se pelaaminen ei ole kivaa, koska vaikka jos on tosi tosi nätti, mutta sen pelaaminen on tylsää, niin sit mieluummin katsoo vaikka leffaa, kuin pelaa huonoa peliä, mitä ei ole kiva pelaa. Mennään johonkin raunioon, joku hieno semmoinen paikka, missä voi nähdä joku vaikka linnanraunio. Ja siellä on se kokemus, missä seurataan ja etsitään sitä tonttua ja ehkä sieltä voi löytää vahingossa jonkun aarteen tai hyvällä tuurilla jonkun aarteen. Ja siitä saa sitten jotain ekstraa, ehkä saa kaksi semmoista tikkaria sitten lopuksi. Ja ehkä sitten tuodaan jotain muuta. Niin se, että se on luotu ja se testattu ja se toimii ja on saatu hyvää palautetta, se on hyvä. Mutta sitten se ei voi jäädä vaan siihen, koska jos se jää vaan siihen, niin se
auttamatta tulee tuntuu vanhentuneelta ja vähän ankealta aika nopein. Jo ihan puhtaasti teknisesti pitää ylläpitää, koska käyttöjärjestelmät muuttuu, laitteet muuttuu, ja jos ei niille tehdä mitään, niin sitten lopulta ei enää toimi, tai sitten ne on tosi ankeat kokemuksia. Mutta sitten niin sisällöllisesti. Historialliset asiat, esimerkiksi rauniot, nyt aika harvoin yllättäen muuttuu. Ehkä saattaa tulla jotain uutta tietoa valoa, mitä on hyvä sitten implementoida sinne. Mutta se, miten niiden kanssa voi saada sitä merkityksellistä kanssakäymistä pelaajien kautta vierailijoiden ja sen kokemuksen kanssa, niin se on semmoinen, mikä kehittyy koko ajan. Peliala ja pelin, niin kuin pelimekaniikat ja lähestymistavat ja mahdollisuudet koko ajan kasvaa. Niin kuin mä mainitsin siitä, että tai me puhuttiin siitä, että pelit ja peliala monimuotoistuu koko ajan, tulee enemmän tapoja pelaa ja kokea asioita, niin se ei tule vähenemään, se tulee lähinnä kasvamaan. Niin se, että jos nyt se paras mikä olisi on se, että mennään sillä kännykällä ja kameran kautta voi etsiä sitä tonttua ja painella jotain juttuja tai voi nähdä, että miltä se raunio näytti. Että pitää löytää ne jotkut osat, että sitten se rakentuu tavallaan se vanha oikea linna, että näkee miltä se näyttää, niin se on ihan makea. Mutta sitten myöhemmin saattaa tulla vaikka ne lasit ja sitten pitää niinku silmällä se, että miten se voisi siihen implementoida, että se on koko ajan vähän näkyvillä eikä se ole vaan semmoinen hetken juttu. Ja että mitä sitten, kun ne osaa lukea jotenkin, koska tämän hetken VR osa tämänhetkisistä VR-laseista saa esimerkiksi lukea käsiä, ettei tarvitse mitään hanskoja, mutta et sit niinku siinä pelimaailmassa on ne kädet ja niillä voi interaktoida. Niin onko se sitten mahdollista, että sitten kun on ne rillit vaikka, ne älylasit tai mitä nyt onkaan, että sitten pystyy menemään tekemään jotain, että voi itse vaikka rakentaa semmoisen pienoismallin siitä tai tehdä jotain tai läpsiä sitä tonttua. En mä tiedä, mitä te nyt haluttekaan tehdä. On olemassa pelejä, jotka on tehty oikeiden paikkojen. On semmoinen kuin Kingdom Come, joka on tällainen yksinkertaistettuna sanottuna maalaissimulaattori 1700-luvun Bohemian alueelta. Ja se sijoittuu täysin oikeisiin paikkoihin ja ne ei ole mitään isoja kyliä tai kaupunkeja, mitä siinä pelissä on, varsinkaan siihen aikaan, mutta ei ne nykyäänkään ole. Mutta on nähty niinku piikkiä paikallisessa turismissa sen takia, että ihmiset haluaa päästä näkemään sen kirkon, minkä edessä oli se mahtava taistelu, joka jäänyt mieleen, tai se linna, missä sitten oli jotain romanssia tai seikkailua tai valloitusta. Niin kyllä semmoinen sekin, että luodaan vahva tunne sinne johonkin ihan pelissä, niin kyllä sekin toimii. Mutta se on sitten myös astetta isompi projekti tehdä kokonainen peli jonkun teeman ympärille. Sitten tuli Pokemon Go, ja siinä se taistelu on semmoista, mikä ei ole maailman ehkä villein ja makein kokemus. Mutta se, mikä siinä oli älyttömän makea, että piti itse kävellä maailmassa, piti itse olla se hahmo, joka etsii niitä Pokemonia. Ja sitten tuli ilmoitus, että hei, tuossa on lähellä jossain Pokemoni. Tai joskus tuli joku semmoinen, että hei, pitää löytää, että siinä on vaan ne jalanjäljet, että piti metsästää. Ja sitten näki kameralla se jossain, ja sitten se piti napata sillä Pokepallolla. Ja se sitoi ihmisiä. Se, että pääsi itse olemaan osa sitä kokemusta, pääsi tutkimaan ja seikkailemaan itsekseen siellä, teki siitä tosi makeen. Ja siihen päälle tietenkin se 2016 kesä, kun se tuli, oli jotenkin melkein maaginen, koska näki niin paljon ihmisiä. Mä satuin silloin matkustamaan ja mä näin 3 eri maassa, miten täysin sama juttu tapahtui, että ihmiset päätyi puistoihin ja siellä näki, oli sellaisia joukkoja ihmisiä, jotka meni kännykän kaa. Ja sitten siellä tuli paljon niin kuin semmoista hyvin spontaania kontaktia, kun ihmiset meni, että hei, täällä on tommonen Snorlax, onko joku nähnyt sen? Joo, se on tuolla, no, että me emme mene sinne. Niin. Ja tätä tapahtui niin kuin jopa Suomessa, missä ihmiset ei normaalisti puhu toisilleen ikinä. Ja jos ei se kerro pelillistämisen voimasta, niin sitten mä en tiedä mikä. Siinä metsästään niin on tiettyjä paikkoja, minkä ympärillä Pokemonit syntyy. Ja ne on yleensä jotenkin kulttuurisesti, ne voi olla patsaita, tai ne voi olla museoita, tai ne voi olla kirjastoja, tai ne voi olla mitä tahansa. Ja vaikka kahviloita, niin se mitä jotkut kahvilat on tehnyt esimerkiksi, ne ostaa, ne käyttää joitain kymmeniä euroja kuukaudessa siihen, että ne ostaa semmoisia pelin sisäisiä viettejä. Ja sitten ne siinä käyttää niitä, joka tarkoittaa, että siinä paikassa siellä lentää semmoisia kirsikan puun lehtiä. Ja se tarkoittaa, että siellä on suurempi todennäköisyys, että siellä tulee hyviä Pokemonia, joka sitten tietenkin houkutteli ihmisiä sinne paikan päälle. Kun ne tulee paikan päälle ja se on kahvila, niin sitten nostaa jotain, sitten ne jää sinne hetkeksi aikaa yrittää saada Pokemonia. Se on ehkä niin kuin parhaimpia esimerkkejä, mitä mä oon löytänyt ja mihin mä itse törmännyt, mitkä jotenkin olisi
olisi sitä, että miten pelillistämistä voisi hyödyntää. Ja se on todella simppeli esimerkki, se on todella simppeli asia tehdä, mutta se kertoo siitä, että sieltä löytyy selkeästi semmoista kiinnostusta. Kuten sanoin, niin pelaajien määrä ei tule laskemaan, se tulee vaan kasvamaan. Pelaamisen muoto muotoistuu koko ajan. Aiemmin oli vaan PC-pelaajat, sitten alkoi tulla konsoleet, ja sitten tuli mobiilit, sitten on ollut lautapelit, ja sitten on nyt tullut AR ja on tullut VR. Ei se ei tule vähenemään, vaan se tulee lähinnä kasvamaan. Ja jos siihen nyt lähtee mukaan, niin pääsee vähän siihen aaloharjalle ja on kokemusta ja osaamista, sitten kun se lähtee taas monimuotoistumaan. Eli se on käytännössä sijoitus tulevaisuuteen, potentiaaliseen, hedelmälliseen kohderyhmään. Ja väittäisin, että se ei ole pelkästään semmoinen kyyninen, että hei siellä on rahaa, vaan että se on semmoinen, missä molemmat voi hyötyä. Matkailuala tuo siihen uutta arvoa matkailijoille ja matkailijat saa siitä uusia kokemuksia. Niin mielenkiintoisia, ainutlaatuisia kokemuksia, mitä ei välttämättä sitten muuten pääsisi kokemaan. Game over.